tässä viimeisimmässä Anna mun kaikki kestää -kirjaa, niin tässä tuli ehkä semmoinen yksittäinen story, mikä jotenkin jäi tästä luettuani tämän parhaiten mieleen, niin oli tämä sun story siitä, että minusta on sovitella kriisiä israelilaisten ja palestinalaisten välillä. Mä en muista enää, mikä se juttu oli, tämä neuvotteluhuone-skenaario. Sä voisit kertoa sen, se oli niin kuin aika mielenkiintoinen. Tuon kirjan nimi itse asiassa tulee siitä, kun mä oon tietysti hirveän tämmöinen epädramaattinen yleensä kaikessa, ja tämän kirjan nimestä piti tulla vaan sovinnon kirja, eli kertoo jotenkin siitä, että onko sovinnossa jotain semmoisia yleisiä periaatteita, jotka pätee maailmalla rauhanneuvotteluissa ja sitten keittiön pöydän ääressä. Ja tämä oli se kustantajan kysymys, johon mä sitten tuolla kirjalla tavallaan lähdin vastaamaan. Mutta sitten ne halusivat, että jotain dramaattisempaa pitää olla nimenä. Ja tämä Anna mun kaikki kestää tulee itse asiassa siitä Israel-Palestina-neuvottelusta, jossa voi sanoa näin, että kaikkein vaikeimmat on neuvottelut, joissa kaksi uhria neuvottelee keskenään, koska molemmat on ajatellut niin, että heiltä on jo viety ja he on jo häviäjiä. Että heidän pitäisi vaan voittaa tässä neuvottelussa. Ja sitten kun niitä on kaksi vastakkain, niin se on täysin mahdotonta. Että on helpompi neuvotella semmoisen kanssa, jos on niin kuin hyökkäjä ja altavastaaja, kuin semmoisen, jos on ikään kuin kaksi altavastaajaa. Ja Israel-Palestina on valitettavasti semmoinen, jossa molemmat kokee olevansa uhreja. Ja meidän neuvottelutilanne tuolla Genevessä oli semmoinen, että oli toisen intifadan aikana, jolloin itse asiassa palestinalaiset ei virallisesti saanut tavata israelilaisia. Siis se oli heidän tämmöinen oma sisäinen päätös, jota Yasser Arafat oli johtajana tehnyt ja oli kiellettyä tavata. Ja sitten vähän niin kuin salaisuuden verhon alla nämä Israelin Palestinan delegaatiot tuli Geneveen ja meidän tehtävä oli sitten saada ne puhumaan yhteistä ympäristösotkuista, joita siinä rajalla on ja vesikysymyksistä. Ja se tilanne oli neuvotteluhuoneesta, tietysti hyvin varovasti tuotiin ensin yksi delegaatio katsomaan sitä, sitten toinen delegaatio katsomaan. Ja israelilaiset tuli sisään, okei, tämä käytää järjestys, siinä on neuvottelupöytä ja mä oon puheenjohtajan toisella puolella, sitten palestinalaiset tulee siihen ja katsoo, se on yksi pitkä pöytä. Niin ei, että me emme istu samassa pöydässä israelilaisten kanssa. Ja he kävelyä tulos. Ja mietin, että milläs sanalla se paino nyt oli tässä. Että kyllä se oli varmaan sellainen, että ei istuta samassa pöydässä, että tuodaan kaksi pöytää sisään ja jaetaan pöytä. Ja sitten taas sit tuli israelilaiset katsoa uutta asetelmaa ja he hyväksyivät sen. Sitten tuli palestinalaiset ja katsoi sitä vähän että kyllä tämä on nyt näin, että me ei haluta nähdä sitä Israelin delegaatiota. Että siellä on sellainen henkilö, jolla on sotilastausta ja me ei haluta nähdä häntä. Sitten tulee vähän niin vaikeusaste kasvo, kun miten järjestää neuvottelu, niin että on kaksi delegaatiota, jotka haluaa nähdä toisiaan. Ja me ruvettiin sitten rakentaa sermiä niiden pöytien väliin, niin että mä istun siellä sitten tavallaan kolmion yhdessä kärjessä, ja nämä istuu toisissa kärjissä ja sermin välissä, eikä näe toisiaan. Ja sitten tuli taas, sitten tuli israelilaiset sisään, että käykö tämmöinen, ja sitten israelilaiset sanoivat, että tämä on ihan mielipuolista. Ja mä sanoin, että munkin mielestä, mutta tämä nyt on tätä, mutta että kyllähän se käy heille, ja sitten tuli palestiinalaiset ja katso sitä ja joo, nyt niin kuin näyttää vähän paremmalta, mutta he myöskään halua kuulla tätä henkilöä. Silloin mulla tuli tämä niin räjähdys, että anna mun kaikki kestää. Että te olette tullut tänne itse asiassa YK-rahoilla, joita YK-jäsenvaltiot kerää kassaan. Me ollaan järjestöiden lentoliput, te olette sanoneet, että haluatte neuvotella. Te olette nähnyt tämän osanottajalistan aikaisemmin ja nyt te tuutte tänne ja käytätte meidän niin kuin aikaa melkein kokonaisen päivän näiden perhanan pöytien järjestämiseen ja tämän typerän sermin järjestämiseen ja muuta. Tiedättekö, että te olette ihan hulluja. Että jos mä kerron tämän tarinan kelle tahansa, kukaan ei usko tätä ja muuta. Tämä on niin mielipuolista. Sitten ne vähän niin kuin oli häpeilleen siinä ja tämmöistä. Ja sitten ne soitti kovasti omilleen ja mäkin vaikutin sitten vähän mutkan kautta. Ja sitten tuli sanomaan lopusta, että kyllä tämä järjestely käy heille. Ja mä olin sitten, että huh. Ja sitten tuli istua siihen pöydän ääreen ja kokous alkoi, ne aika hyvin järsyttään toisiaan. Mä olisin puheenjohtajana, koitin koko ajan mennä niin keskitietä ja sitten tuli lounastauko. Me oltiin ajateltu, että nyt ne delegaatiot menee sitten, toinen menee tonne ja toinen tonne. Oli varattu kaksi eri lounashuonetta. Eikö mitään? Ja sanoin, että ei erillään tietenkään mene, että kaikki haluaa yhdessä syömään. Sitten kun ne meni syömään, niin eniten näillä palestinalaisilla oli asiaa sille israelilaiselle, joka oli se armeijataustainen kaveri, jota ei pitänyt edes kuulla siellä neuvotteluhuoneessa. Sitten ne pölisi ja iloisesti söi lounasta kaikki yhdessä ja me oltiin ihan, että mikä tämä on. Ja sitten tuli takaisin neuvotteluhuone, taas niin kuin tiukka ilme päälle, mennyt sermin taakse ja taas ollaan tiukka. Ja siinä oppi paljon
muutamia päiviä ja sitten me myöhemmin saatiin sama porukka Helsinkiin ja se oli sitten jo helpompaa. Sitten ei enää tarvittu sermejä ja muuta, että se lähti se homma liikkeelle. Mutta silloin mä ajattelin, että kyllä tässä kaikkea joutuu, että niin lastentarhaopettajan koulutus olisi paras tämmöisen joihinkin rauhanneuvottelu tilanteisiin. Ne on niin vaikeita ja omituisia joskus ne ihmisten vaatimukset, mutta kaikkea on nähty näissä.